katsahdetaan vähän tulevaa ja mitä nyt sitten valmentajien avuksi on rakennettu tällainen valmennuksen tasa-arvon työkalu, joka on sitten todella valmentajien tukena ja apuna. Ja panelistit voi istua vielä siellä tämän lyhyen esityksen ajan, niin sitten sen jälkeen on vielä mahdollisuus kysymyksille, mutta Sanna esittelee lyhyesti tämän työkalun. Kyllä, eli samalla kun vielä pohditte, mitä haluatte tässä lopuksi kysyä, kommentoida tai keskustella, niin tässä nousikin jo esille myöskin tätä organisaation roolia ja ylipäätänsä sen työn jatkumisen tarvetta, niin tänä vuonna on koottu käyttäen hyväksi näitä 10 vuoden aikana kerättyjä oppia, mutta myöskin sitten eri tutkimuslähteitä tällainen valmennuksen tasa-arvon työkalu. Eli tosiaan kaikki nämä 26 lajiliittoa ovat osaltaan olleet rakentamassa tätä työkalua ja tämä hanke siinä sitten koko ajan keskiössä. Ja tämä me ollaan tänään jo käyty, eli miten tämä työkalun koko ideologia on lähtenyt tästä myöskin hankkeen koko tavoitteesta, että koko ajan pidetään mielessä se, että halutaan lisätä valmentavia naisia, mutta etenkin juuri nyt tätä huippuvalmentajien määrää, ja missä nytkin tuli sit vielä esille, että siihen edelleenkin tarvitaan niitä tehostettuja toimenpiteitä. Ja näitä toimenpiteitä, mitä ollaan tehty, niin niitä ollaan katsottu juuri, että mikä siellä on ollut sitä vaikuttavuutta ja miten niitä voitaisiin hyödyntää jatkossa. Ja edelleenkin kuitenkin, kun katsotaan tutkimustuloksia, niin on pysynyt aika samana nämä prosentit. Ja aikaisemmin täällä, kun esiteltiin tätä Jyväskylän yliopiston arviointia, niin siitä on tulossa ihan sellainen PDF-muotoinen raportti, jossa myöskin muun muassa käydään sitten läpi näitä sekä otovalmentajien että ammattivalmentajien määrien muutoksia 10 vuoden aikana, ja valitettavasti niissä ei ihan hirveitä prosentuaalisia muutoksia ole tapahtunut. Ja sen takia sitten halutaan koota näitä kaikkia sitten edistämisen toimia mahdollisimman konkreettiseen muotoon, ja siinä on sitten mietitty sitä kautta, että niin kuin ikään kuin eka tuodaan esille niitä esteitä, joita naiset valmentajina kohtaa, mutta myöskin sitä, että mitkä toimenpiteet on osoitettu, että niillä on ollut vaikuttavuutta sit niiden esteiden purkamiseksi. Ja tasa-arvon työkalu on valmennuksen edistämisen työkalu, mutta sen tarkoitus on se, että se myöskin edistäisi sitä koko valmennuskulttuuria, että niin kuin sanotaan, että se mikä hyödyntää valmentavia naisia, niin hyödyntää ihan varmasti kaikkia muitakin, että kokonaisuudessaan katsotaan sitä urheilun toimintakenttää. Ja tavoite on nimenomaan se, että siellä on tämä tutkimustieto ja data, mutta olisi ne konkreettiset toimenpiteet ja keinot, millä sitä tasa-arvotyötä voisi tehdä. Ja täällä työkalussa on 2 osa-aluetta. Toinen on kohdistettu seuratyöhön ja toinen sitten organisaatiotasolle. Ja se organisaatiotaso tarkoittaa lajiliittoja, urheiluakatemioita tai sitten sellaisia seuroja, joissa on palkattuja työntekijöitä, mutta ylipäätänsä ajatus on se, että se seuratyö olisi tämmöinen otopohjainen toimintaympäristö ja sitten organisaatiopuoli enemmän palkkatyöperusteinen. Ja sieltä sitten se toimintaympäristö rakentuisi niin, että siellä kuunneltaisiin valmentajia ja rakennetaan sitä arvostavaa toimintakulttuuria. Ja työkalun rakenne menee niin, että siellä kartoitetaan aina lähtötilanne, eli mikä on se todellinen määrä siellä valmennuksen tasa-arvossa. Sen jälkeen lähdetään tämmöisiin toimenpiteiden pariin, mitkä sitten tukee sitä valmentajien rekrytointia. Sen jälkeen edetään valmentajien koulutukseen, tukemiseen ja arvostuksen lisäämiseen ja sitten vielä viimeisessä vaiheessa jatkuvaan tukeen ja kannustukseen. Ja tämä löytyy siis osoitteesta valmentaakunnainen.fi, ja liittyen tähän seuratyöhön, niin meillä on tulossa tällainen coach-webinaari kaikille ilmainen 12. päivä joulukuuta, missä nimenomaan keskitytään tämän seuratyön näkökulmasta tähän, mutta totta kai se on kaikille avoin, mutta tänne sitten ilmoittautumaan. Ja vielä tähän nostan liittyen tähän koko hankkeeseen ja tähän tiedonkeruuseen, niin jotta vielä saadaan tarkempaa kuvaa tästä
kokonaisuudesta, niin meillä on tosiaan käynnissä oleva tällainen Jyväskylän yhteistyössä tehtävä tutkimushanke, ja haluatko Pettiina vaikka tästä itse tulla muutaman sanan, vaikka yhteistyössä tehdään, niin vielä mä jään tähän, mutta voidaan yhdessä, niin. Koska sulla oli se. Jep, eli Jyväskylän yliopisto ja Suomen valmentajat on käynnistänyt yhdessä hankkeen nimeltä Naiset valmentajina. Ja tässä hankkeessa pyritään selvittämään Suomessa valmentajina toimivien naisten urapolkuja, urakehitykseen vaikuttavien, estävien ja edesauttavien yksilöllisten ja kulttuuristen tekijöiden tunnistamista, Valmentaa kun nainen -hankkeen vaikuttavuutta ja valmennuksen tasa-arvoa edistävien kohdennettujen toimenpiteiden vaikutusten merkitystä. Eli nyt tämän tutkimuksen myötä sitten verrataan todellisuudessa sitä, että kun tutkittavat vastaa joko siitä näkökulmasta, että on osallistunut vaikka hankkeeseen tai ei ole osallistunut hankkeeseen, niin pystytään vertaamaan, että mitä merkitystä niillä kohdennetuilla toimenpiteillä on ollut. Ja tutkimusyhteistyö tosiaan tässä meidän Jyväskylän yliopiston ja sitten Suomen valmentajien välillä. Ja tutkimus koostuu kyselyistä ja sitten haastatteluista, ja haastattelujen taustalla on aina sitten tehtynä tuo kysely, ja sitten voi ilmoittautua vapaaehtoiseksi haastatteluun. Ja haastatteluja tekee Veera, joka istuu täällä yleisössä myös. Ja meillä on tällä hetkellä tiedonkeruuvaihe meneillään, eli kyselyyn pystyy osallistumaan vastaamalla tämän QR-koodin kautta, tai sitten me lähetetään esimerkiksi tämän seminaarin jälkeen kiitosviestissä sitten linkki suoraan kyselyyn. Ja 3.12. mennessä tulee vastata, että sen jälkeen kysely sulkeutuu. Kyllä. Onko Sannalla tai vaikka Johannalla tai Veeralla tai jollain lisättävää? Okay. Ei muuta kuin, että tietysti kysely löytyy tuolta Suomen valmentajien ja Jyväskylän yliopiston myöskin nettisivuilta sieltä, mutta tosiaan lähetetään kaikille seminaariosallistujille se niin, että sitä voi sitten välittää eteenpäin, jos ei ole vielä välittänyt. Kyllä, ja tosiaan ollaan jo saatu ihan mukavasti vastauksia, eli jos täälläkin on paikalla sellaisia, ketkä on vastanneet, niin iso kiitos siitä. Ja jos olette osallistuneet tai ilmoittautuneet vapaaehtoiseksi haastatteluun, niitäkin ollaan saatu älyttömän paljon niitä vapaaehtoisuusilmoituksia. Hyvä. Sitten on pieni hetki tässä vielä aikaa, jos on kysymyksiä tai kommentteja ihan oikeastaan kenelle puhujalle vaan tai panelisteille. Niin nyt on vielä hetki aikaa niitä esittää ennen kuin sitten siirrytään jatkamaan vapaamuotoista rupattelua tuonne kahvin ääreen. Siellä. Kiitos. Olen Piukku Prokopilov, eli tuonut padelin Suomeen vuonna 2003. Iloikseni kuuntelen täällä tätä hanketta, mutta olen todellakin tarponut 20 vuotta nyt Suomi ollut padelissa. Niin aikanaan kun perustin Suomen Padeliiton, niin laitoin säätöihin, että 50% hallitusjäsenistä tulee olla naisia. Läksin 2016 syksyllä Padeliitosta pois. 2017 tehtiin uudet säännöt ja poistettiin tämä pykälä, jotenka mä toivotan teille, teen edelleenkin padelia ympäri maailmaa, eli noin 70 maassa tällä hetkellä. Ja tapaan paljon naisvalmentajia ympäri maailmaa ja näin, mutta kyllä mä kaikille teille sanon, että se lähtökohta kyllä lähtee siitä, että ensin saadaan, niin kuin sä sanoit, niin naisia sinne seurojen hallitukseen ja liittojen hallitukseen, että sitä kautta se lähtee. Eli toivotan kyllä kaikille teille onnea, toivottavasti jaksatte te sitten jatkaa tätä, mitä 20 vuotta mä oon saanut nyt nollatuloksen aikaiseksi. Kiitos. Onko tähän kommentoitavaa tai kannustavia sanoja ehkä
tänne. Sen verran, että ministeriöhän edellyttää tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmia järjestöiltä valtionavustuksen tueksi, ja tietenkin yksi siellä on sellainen aika tärkeä on, että hallinnossa pyritään myös mahdollisimman tasa-arvoiseen ja yhdenvertaiseen toimintaan. Kiitos. Vieläkö löytyisi kommenttia tai kysymystä Sarilla? No, ota se. Joo, kiitos vielä ensinnäkin kaikille, jotka tuli tänään tänne, ja linjojen päässä on kanssa sekä täällä että siellä tosi paljon tuttuja nimiä, kun tätä on pitkään tehty. Sen verran mä vielä ehkä sanoisin, kun tässä on peilattu 10 vuotta, että onneksi jotakin on saatu aikaa, että mun mielestä silloin alkuaikoina jouduttiin tosi paljon perustelemaan, että miksi tällaista tehdään. Ja siitä ollaan päästy kuitenkin eteenpäin, että ei tarvitse. Ja pitkän linjan toimijoita eri lajeista on nähty matkan varrella, niin he on varsinkin tuonut tätä, että kun on tullut meidän tilaisuuteen, niin että tähän ei olekaan ihan sitä enää, että hakataan päätä seinää, että miksi asioita pitää muuttaa, vaan oikeasti ollaan muuttamassa ja tekemässä. Että se on ollut yksi semmoinen kanssa niin kuin hieno vaikutus tässä vuosien varrella, että on saatu sitten, että siellä on pitkälin tekijöitä, jotka on jossain vaiheessa väsyneet ja jääneet myöskin pois siitä tekemisestä. Joitakin heitä on myös saatu tässä niin kuin matkan varrella mukaan, mikä on ollut hieno asia, kun siellä on uran uurtajia kuitenkin monta aina monessa niin kuin lajissa, jotka on tehnyt sitä tosi yksin silloin aikoina. Kiitos Sari. Ja voisin oikeastaan omalta puoleltani nyt tästä sitten kiittää kaikkia tänne seminaariin osallistumisesta, niin täällä paikan päällä kuin siellä etänä. Ja erityisesti haluan kiittää meidän esiintyjiä, ja nyt en tiedä, miten tämä onnistuu, puhuminen, mikki ja kätteleminen ja pullon antaminen, mutta katsotaan. Mutta annan täältä teille kiitoksen, että tämmöiset uniikit valmentaa kuin nainen juomapullot, joita tällä hetkellä on maailmassa 80 kappaletta. Katsotaan, onko myöhemmin enemmän, mutta kiitos tosi paljon, että tulitte tänne. Kiitos tasa-arvotyöstä, ja se tietysti jatkuu, niin tuleeko myöskin sieltä Pettiina sitten, niin mä saan mikin pois ja sitten Riikalle small talkia sitten siihen väliin, niin saadaan täältä jotkut lopetussanat. Niin kiitos kaikille. Kiitos tosiaan kaikille mielenkiintoisista puheenvuoroista ja osallistumisesta ja kysymyksistä siellä etänä ja sitten ihan täällä paikan päällä. Ja tasa-arvotyö urheilun parissa se varmasti jatkuu ja keskustelu käy entistä kiivaampana ja tällaisten tavoitteellisten hankkeiden avulla työ menee eteenpäin ja se tärkein ehkä se tietoisuus lisääntyy ja sitten lopulta pääsee myös ihan sinne käytännön tasolle, mutta nyt sitten on ehkä niiden odotettujen kakkukahvien aika. Kiitos kaikille.